mitä mä kirjoitan. Hyvin menee. Kohti kisoja. Kisoja kohti mennään. Aina. Kyllä tässä lähemmäs 30 kollia on. Lähemmäs 30 laukkuu tällä kertaa. Oh. Ihanaa, kiva autajalle. Töykeitä. No niin, sitten lähtee leikki käyntiin. Mä lasken 1, 2 ja sit tulee platsista. Sillä hetkellä kaikilla silmät ja nenä tänne päin normaaliin fiksumman näköisenä. Yeah, he's going to win the game. And there of course. Fiilis. Hyvä fiilis. So we want like if the ball goes on this side, right? Tell me who is Lord in this team. Petter. No, only play. Voittava. On. Meiningit on. Hyvä meisinki. Niin joo. Olette on huipulla. Sitä tultiin taas tuulimyllyjä maahan. Se intohimo, mistä paljon puhutaan kaikista läsistä, on niin intohimoista kenttä. Se pitää näkyä ennen kaikkea siellä pelissä ja kenttä. Pelataan niin, että se välittyy oikeasti se kaikki tavallaan meidän rakkaus sitä lajia kohtaan. Meidän duuni, mitä me ollaan painettu tässä Misterin kanssa 9 vuotta yhdessä. Että se näkyy siellä kentällä, telkkarikin välityksellä. Ja siellä suomalaiset ja minkä tahansa maalaiset kutsataan, että tahtoo sille, että vau, mikä jengi. Vittu, noin ihan siirtiä, niin noin takaikkeen, noin pitää helvetin hyvin yhtä. Sellainen jengi, johon ketkä tahansa pihtis, mutta on mummot tai kutsanneet, niin ympäri maailmaa haluaa sanoa samassa. Ja nyt on se meidän hetki loistaa. Nauttii näistä kirkkaista valoista näyttää. Ja muistetaan, että me ei olla tullut tänne pelkästään osallistumaan, me ollaan tullut tekemään tulosta. Tai noin päätulosta. On kiva, kun saatiin puhua ja päättää tuonne noin ja on käyttänyt ne. Mutta ei se vittu riitä, me ollaan vielä nälkäisiä ja halutaan näyttää ja tehdä tulosta. Ja sen takia me ollaan... Yeah! It's good. Mikä sun nimi älipelissä haittaa pikku liuku tuonne kentään? Miltä nyt tuntuu? Maailmanluokan parke. Tonne tuolla toisessakin päässä.